No niin, moi, se on joka pelaa veettävä, moi. Ja nyt lähdetään testaamaan uutta kodia, joka on kovaa. Ja lähdetään katsomaan, minkälainen tää on. Mä en oo vielä yhtäkään multiplayer-ottelua ottanut. Joten painetaan tuosta. Multiplayer nyt. Ja sitten mennään tähän moodiin vaikka kokeilemaan, miltä tää vaikuttaa. Joo. No niin. Right. Viiva A. Lähdetään katsoa, miten me käy. Joo, meillä on kaksi vaihtoehtoa. Tää on tää. Oho. No ei nyt lähti. Oh, me saa vihu. Ei näy vihuja. Hyvä. Ei. Me ei vaatii sitä eka. Haltikin tappu. Saati. Yes. Hyvä. Ja sottia. Ai ai, joku tuli sääntö. Yllä ei saakeli. No, ei voi mitään. Ai ai, taa joku tuli sääntö. Voi. Kokeillaanpa. Tää pistoo. Ei. No ei tää ihan tänne. Sillä meni joku. No aina ne tulee. Sä saakeli. Selästä. Sitä? No. Okei. Taas. Tuo meni. Tuu vaan. No. Okei. Perhana. Voitapa. Yksi tappu vaan. No, ei voi mitään. Sitä. Hyvä. Kaksi tappua saatiin siitä.
Tämä on kiva. Lähetään johtaa. No ei näköjään. Meinnäkö jää? Mikä? Jona saa vaan joku. Sinä. Sää meni hilalti. On tää vähän ilman joku MV. Tää käyttö liittyvä on tässä vähän yli kuin. Ja vekyvyt on paljon pienempiä. Ai ai no. Kolme tappua saatiin. Siinä joku teki kovaa tuho. Ja meikä oli siinä. Jes, saatiin leveli. Come on. Hyvä. Mikä Overwatch. Mua auttoi saatiin siinä. Mutta joo, tosiaan tämmönen video tällä kertaa ja tykkää videosta ja työaikana. Jos haluat nähdä lisää kotivideoita ja näin poispäin. Ja se on mun puolesta ensi kertaa. Moi moi!